Onko sulle käynyt koskaan niin, että sä oot jo varma jostain voitosta, tuotat niinku valmiiksi jo yes, voitto tuli, mut hei, etpä voittanutkaan. No tänään videon aiheena onkin kaverit, jotka tuuletti liian aikaisin ja lopulta feilas kaiken. Et tässä teille myöskin vinkki, älä tuuleta koskaan liian aikaisin, no ei kai. Ja hei, jos sä dikkaat näistä videoista, droppaa meistä tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot voittaja. Mutta nyt itse asiaan, elikkä kuuloke vain toiseen korvaan ja voittajien klipit lähtee pyörimään sitten tästä. Nyt meni molempiin korviin, feilas. Otetaan uusiksi. Klipit lähtee pyörimään tästä. Sori, mä huijasin vielä yksi juttuinen nimittäin. Jos sua kiinnostaa pelivideot, tsekkaa mun pelikanava nimeltä Snipux Plays, linkki videon kuvauksessa. Sieltä löytyy kaikenlaisia pelejä, plus myöskin paljon pyrittyä Brawl Starsia on tulossa pian, joten jos kiinnostaa, tsekkaa se nyt tän videon pariin. Kaveri luulee jo voittaneensa. Ei tajunnut, että vielä on kierros jäljellä. Muut painaa tossa ohi, kun hän luulee jo voittaneensa. Jes, maaliin tultiin, mut ei. Se ei ollutkaan vielä viimeinen kierros. Ohan toi kyllä pikkusen noloakin. Niin kuin voi vaan kuvitella ton fiilikseen. Äijä luulee, että voitto tuli, mut... Oho, mikä pelastus jalalla. Nyt oli kyllä taitoa. Toinen joukkue ei tuulettele, mut ei. Älä koskaan tuuleta liian aikasi. Mut oikeesti, respektiä tolle, joka pelasti jalalla, siis mahtava pelastus. Se vaan poimi tuolta niinku vastustajaverkon puolelta tolle ja jalalla. Ja sitten toinen joukkue vaan tuulettaa jo. Chicago Marathon victory here in 2006. And there is your winner, Robert Chariot. Oh. Mitä? Mitä toi äijä duunaa? Ei... Siis, oliko tuolla joku niinku tuuletus vai kaatuiko se? Mä en tiedä, niinku, yrittikö se tuollaista tavallaan niinku tuuletusta niinku tavallaan kaatu malvieva yli vai oliko toi ihan vahinkokaatuminen, mutta joka tapauksessa... Ei, kyllä se ihan liukastu joo, oletettavasti. Ei tullut tolle äijälle sitten voittoa. No nyt kyllä vähän säälittää ton puolesta. Koska toi selkeästikin vaan niinku liukasto. Siis toi fiilis varmastikin on todella ikävä. Mut toisaalta se niinku tuuletti liian aikaisin, nosti kädet pystyyn jo ennen kuin ylitti maaliviiva. Sielläkin. Kaveri, avaa ne silmät nyt ihan oikeesti. Se noste niinku näyttää yleisölle. Se ei edes kato sivulle yhtään. Toinen vaan painaa ohi. Toi oli kyllä niin oikein tolle äijälle kuin ollaan ja voi. Okei, tämä on vissiin nähnyt ennenkin, elikkä pilkkuvuorossa. Siitä Veska torjuu. Mutta kuten arvaattekin, se menee maaliin. Veska näyttää, kuka on paras, kuka torjuu, minä on se paras. Mut ei. Kannattaisiko Veska pysyä vaan maalissa loppuun asti? Sit ihmetellään, mitä tapahtuu? Joo, tässä on taas sama homma, että toinen joukkue kerääntyi liian aikaisin tuulettamaan pistettä, että hei, me otettiin piste kotiin, mut ei tällä kertaa, että voittamisessa älä tuuleta koskaan, kun täysin varma voitosta, ja vielä sitäkin varmempi, sit vasta tuuleta. Tässä tapauksessa me olemme liian myöhään kuin aikaisin oikeastaan, että liian aikaisin tuulettaminen, se on vaan noloa yksinkertaisesti, jos siitä niinku tavallaan, jos se niinku kostautuu, niinku tässäkin. Sieltä kaverit painaa varmasti lopulta ohi. Kyllä. Tässä paha saa palkkansa kyllä todenteolla, että... Älä nosta niitä käsiä pystyy liian aikasi. Ei pitäisi olla niin vaikeeta. Ihan nätti heitto, ei siinä. Ja pelikellossa on aikaa 0,6 sekuntia. Mitä veikkaatte, mitä tässä ajassa tapahtuu? No eiköhän sen tie jo kaikki voi päätellä, mutta katsotaan, mihin tämä toinen jengi oikein pystyy. Siellä kaverit tuulettaa jo, mutta hei, peli ei ole vielä ohi. Siellä tuli coachiakin vissiin kentälle ja kaikkea, mutta... No nyt paljon vähän huono kuvakulma, mutta pointti on kuitenkin selkeä. Ei, ton valmentajan ilme. Se on silleen... Tää on laitonta. Ei näin voi käydä. Meidän piti jo voittaa.
Paljon siinä on aikaa? 0,5 sekkaa. No mut se aika kannattaa käyttää hyvin hyödyksi. Eli tuolta kohta joku kiskasee. Siitä lähtee. Se oli aika upea heitto. Se oli aika upea heitto ja on kyllä upea reaktiokin sieltä, että koko jengi ja taustatiimi ja kaikki, jotka vaan pääsee tonne mukaan, tyyliin tuomaritkin hyppää. No ei sitä tuomarit, mutta siis kuitenkin kaikki menee tonne isoon kasaan ja ei siinä sitten. Siellä kaveri pikkusen innoissaan pokeripelissä. Lopetan nyt se tanssiminen. Sitten teet itse vaan niinku isomman pellen kohta, kun häviät. King, Jack 10 still plays. 10 still plays, a 3 or a 7 chopping. An 8 wins it for Felicio, otherwise, Lou's gonna win this. Lower! Come on! Ja nyt se vika kortti sieltä, niin saadaan nähdä toi reaktio. Tee se! No niin, sieltä tulee. Oh my god! No way! Kannattiko mennä tanssimaan liian aikasi? Okei, tässä kohtaa videota ei ole ääntä ollenkaan, mutta kuitenkin. Kyseessä on käsipallopeli vissiinkin. Ja ei tässä näy tulostaka. Okei, mitä tässä tapahtuu nyt? Kaveri heitti puhtaasti vaan omaan maaleen. Ihan vaan kylmäviileesti, silleen veska ei ole yhtään valmiina ja otan nyt se sieltä palla ja ei, se meneekin omaan maaleen, sit ihan 5-kautta. Jos paitu ei käsipallo muutenkin lajina, sekin on mielestäni ihan 5-kautta. Sitten kysymys teille, ootteko te pelannut koskaan käsipallo? Jos ootte, niin pistäkää kommentteihin. Hetkone. Oikein lämpimästi tervetuloa Snipuksin avaraluonto-ohjelmaan nimittäin. Mitä veikkaatte, mitä mä jäin katsomaan tossa, niin kun mietin yhtäkkiä, mitä tapahtuu? No, juttu on siinä, että kun mä kuvasin tätä videoa, niin yhtäkkiä tänne mun kämppään lensi joku hyönteinen. Wow, niinkin spessu juttu. Ja se sitten niinku lenteli ympäri huonetta ja lopulta sitten laskeutui mun kuvausvalon päälle. No tässä sitten kului puoli tuntia, mä selvitin, että mikä se otus voi oikein olla, mikä hyönteinen, arvatkaapa mitä. Mä en vieläkään tiedä, mikä se on. Että mä niinku käytin puoli tuntia kesken videon kuvauksen siihen, että mä tsiikailin nettiä, koitin katsoa samantyyppistä eläintä, tai siis hyönteistä, ja siltikin mä en tiedä, mikä otus mun kämppää lenteli. Mitä te veikkaatte, mikä otus mun kämppää lensi? Pistä tonne kommentteihin, oliko se kenties kärpäinen, no ei sentään, mutta mikä se voi olla? Tuntomerkkejä on semmonen pieni musta hyönteinen, joka lentää. Ja mä koitin etsiä samantyyppistä hyönteistä, mutta mä en tiedä oikeesti. No, melkoinen story tähän väliin. Joka tapauksessa nyt pienen keskeytyksen jälkeen jatketaan itse videota. Chuck, I bet you $20 I'll buy the chip, won't even make a face. Make a bet. Not making a face. No niin, nyt sitten maistellaan Carolina Reaper chiliä sisältävää sipsiä. Ja toi äijä väittää, että hän niinku vetää ihan pokkana ton sipsin. Ei tunnu missään, eihän. This is nothing to me. A few moments later. Water made it worse. Ei se ollutkaan sitten niin helppoa. Vesikin teki pahemmaksi. Like what, jump out your clothes, man. I ain't gonna lie. That he's not exaggerating, man. I know he's not. You cannot exaggerate. Äijä hei. Mitä sä rupeat keulimaan keske? Keskity... Älä nyt keuli siellä. Keskity siihen ajamiseen. Olet ehkä kannattanut. Toinen vaan painaa suoraan ohi ilman mitään sääliä, kun toi toinen tyyppi keulii parikin kertaa sille oikein show-tyylisesti. Kattokaa, mä oon mestari. Sä oot ainoastaan keulimisen mestari, mutta et kuitenkaan tämän kisan mestari. Mites tässä nyt sitten tapahtuu? Sieltä lähtee kaveri ottamaan kiinni. Toi taimainen tyyppi muuten menee aikamoista vauhtia. Toi kattaa välillä yleisöön toi eka silleen, kyllä tää voitto on meidän. Mut ei. Sieltä kiitää toinen ohi ja tottakai vielä kaiken huipuksi toi kaatuu. Katso kerran sivulla silleen, sieltä tulee toinen ohi ja sit nopee kiri, mut ei. Se oli siinä. Äijä vieläpä kaatuu niinku. Aikamoista 5-5 suorittamista kyllä kieltämättä. Mutta tää ja tässä melkoinen loppukeri, siis se vaan oikeesti paino. Se otti niinku satojen metrien eron kiinni aika lyhyellä matkalla. Huimaa vauhtia meni ja kyllä ansaitsee voiton tässä. Jaha, ja taas näitä keulijoita. Okei.
Ai vitsit, nyt lähti aika pahasti käsistä toi tällä kertaa. Ei kannata selkeästi keulia kesken kisan. Tippuuko sieltä lopulta sitten? No tottakai. No eihän toi edes oikein kunnolla tuulettanut aikaisemmin. Mut joka tapauksessa, hei, tässä oli tää video, ja tarinan kautta videon opetus on se, että mikä se on, no tottakai, älä juhli liian aikaisin. Mieluummin liian myöhään kuin liian aikaisin tässä tapauksessa oikeesti, siis muistakaa tää. Koska se on nolo tulta liian aikaisin, jos niinku sit häviääkin lopulta, se on aika tuollainen niinku myötähäpeä aiheuttava fiilis ehdottomasti. Mut hei, jos sä dikkasit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se ois moro!